Hyvää iltapäivää kaikille. Mä tuun sieltä Pohjanmaalta. Asun Keski-Pohjanmaalla ja käyn Pohjanmaan puolella töissä Pietarsaaressa. Ja mun aiheena on tämä palvelutarpeen arviointi, kertaluontoinen sellainen. Ja mä oon tätä mietin, että miten mä tätä käsittelen teidän kanssa. Jolloin mä toivon myös, tämä perustuu tämä mun esitys osaksi tutkimukseen ja sitten osaksi siihen, mitä me siellä Pietarsaaren alueella ollaan palveluohjauksen osalta tehty. Jolloin mä ajattelin sen näin, että mielelläni kuuntelisin myös teidän kommentteja tässä loppuvaiheessa. Että mä en varmaan aivan puolta tuntia halua tähän, koska mä haluan myös päästä tässä asiassa eteenpäin. Se, että mulla on vähän taustaa tässä ensin. Ja mulla on tässä aineistona ja oikeastaan se, mikä on tämä mun niinku reunaehto, viitekehys, on tämä Oulu Screener, siis RAI-järjestelmästä Oulu Screener. Mä en tiedä, kuinka monelle se on tuttu, mutta se on silti se viitekehys tässä. Palvelutarpeen arvioinnissa voidaan käyttää monenlaisia järjestelmiä, mutta mun rajaus on tämän screenerin ympärillä. Ja screener on kehitetty, me ollaan semmoinen jengi oltu, jossa Katriina Niemelä on ollut toinen osapuoli. Meillä on ollut tällainen EU-rahoitteinen hanke 2012 loppu, ja silloin me testattiin tätä Oulu Screeneria Oulussa ja Kokkolassa. Ja Oulu Screener on työväline, joka on tästä kotihoidon raista sellainen lyhennetty versio kehitetty. Ja tässä Oulu Screenerissä on monenlaisia arviointityyppejä. Nyt teille esitän vain tästä osan. Ja tässä te näette nämä arviointityypit, joka on myös mukana tässä meidän tutkimuksessa. Tässä on palvelutarpeen arvioinnissa käytettäviä arviointityyppejä. Ja sitten tuossa näkyy sitten näitä kysymyksiä tai kysymysteemoja, asetelmia, mitä se palvelu ohjaa ja arvioi asiakkaasta. Ja sitten sieltä saadaan tietynlaisia tuloksia. Nyt tässä, jotta nämä näkyisi yhdellä kalvolla ja mahtuisi yhdellä kalvolla, niin meillä on silti RAI-päivä, niin mä olen lyhentänyt näiden mittareiden nämä tunnusluvut tähän. Mutta tässä voi oikeastaan sanoa lyhennettynä, että tästä Oulu Screeneristä tulee ulos samat perusmittarit kuin kotihoidon raista. Se, että tähän en ole laittanut vielä tätä Maplea, joka mittaa sitä palvelutarvetta asiakkaasta. Mutta jos ajatellaan sitä tilannetta, niin kun asiakas ottaa yhteyttä, niin voidaan käyttää tätä Oulu Screeneriä. Ja silloin voi esimerkiksi olla kyseessä lakisääteinen sosiaalipalveluiden tarpeen arviointi. Ja sitten keskustellen kerätään sitä tietoa asiakkaasta, täytetään tämä screener, kysymyspatteristo, ja sitten saadaan ulos sieltä tietty mittaristo, joka kuvaa sitä suoriutumista, kotitilannetta, omaisverkostoa ja niin poispäin. No sitten me ollaan tässä, tämä on jo melko paljon sitä konkretiaa, me ollaan siellä Pietarsaaren alueella. Meillä on semmoinen neljän kunnan yhteinen pieni sote, sopimuspohjainen kokonaisuus. Ja siihen kuuluu Pietarsaaren kaupungin lisäksi Pedersöre, Luoto ja Uusi-Karleby. Ja meillä on kehitteillä ja me ollaan melko pitkältikin työstetty tätä palveluohjausta, palvelutarpeen arviointia, ja me puhutaan integroidusta sellaisesta. Ja koska tämä alue on sillä lailla kattava, siellä on perusterveydenhuoltoa, siellä on pikkasen erikoissairaanhoitoa, siellä on vammaispalvelua, siellä on vanhushuoltoa ja siellä on lastensuojelua, jolloin me ollaan lähdetty siitä, että nyt meillä on vanhuspalvelussa on melko pitkästi jo tämä palveluohjaus, ja siellä käytetään RAI-screeneriä melko kattavasti. Sitten meillä on terveyskeskuksessa, meillä on paljon palveluja käyttävien asiakkaiden ohjaus,
ohjaus järjestetty ja nyt me pyritään integroimaan nämä kaksi. Ja silloin meillä keskustelun kohteena on, miten käytetään ja minkälaisia työvälineitä meidän pitäisi käyttää, jotta saadaan palvelutarve esille. Se, että kun jos pysytään ikääntyneissä ja mietitään ikääntyneiden palvelutarvetta, niin tässä on sosiaalihuoltolain pohjalta yksinkertaistettu prosessi. Joku ottaa yhteyttä, se voi olla asiakas itseomainen tai joku vastaava. Ja sitten lähtee tämä palvelutarpeen arviointiprosessi liikkeelle. Ja niin kuin meillä siellä on sellainen helmitiimi, joka sitten ottaa asiakkaan vastaan ja monessa kohtaa tekee kotikäynnin. Ja silloin siellä kotikäynnillä tehdään tämä Oulu Screener-arviointi ja sitten sen pohjalta, mutta myös muiden tunnuslukujen kokonaisuuden pohjalta tehdään sitten jonkinlainen päätös. Ja silloin me puhutaan sosiaalihuoltolain pohjalta, että se on hallintopäätös. Mutta päätös voi myös olla, että ei ole palvelujen tarpeessa. Mutta sitten tämä, mikä on tässä kuvassa tuossa alaosassa, niin sosiaalihuoltolain pohjalta, niin siellä voidaan tehdä pyyntö terveydenhuoltohenkilöstölle palvelutarpeen arviointiin osallistumisesta. Ja silloin astuu kuvioon terveydenhuoltoa koskeva lainsäädäntö. Ja nyt kun ruvetaan katsomaan enemmän sitä, että miten nämä prosessit menee ja minkälainen palvelusuunnitelma, minkälainen kuntoutumissuunnitelma ja minkälainen hoitosuunnitelma ihmisellä on. Niillä voi olla monenlaisia, jolloin mä oon pistänyt punaisella toi haaste tuossa. Meillä on myös lainsäädännöllinen haaste tässä, jotta me saadaan palveluohjauksessa ihminen kokonaisuutena. Tietenkin henkilön omalla luvalla voidaan käydä sitä keskustelua. Mutta tämä on lainsäädännöllinen haaste, koska ihminen äkkiä palotellaan ja sitten mennään sinne lain taakse ja siitä se yhteistyö voi olla sitten omia haasteita sille. Mutta tämä on yksi sellainen asia, joka nousee esille. No miten me ollaan sitten ratkaistu tämä siellä meidän alueella? Me puhutaan sote-tiimistä ja me ollaan rakentamassa sellaista sote-tiimimallia, joka on integroitu ja on perusterveydenhuollon, vanhushuollon yli menevä. Ja me ollaan pikkuhiljaa myös rakentamassa sitä vammaispalveluun, mielenterveyshoitoon ja myös lasten perheiden ja nuorten palveluihin. Mutta me edetään askeleelta. Ja tässä me lähdetään siitä, että meillä on se sote-tiimi, on sosiaalihuollon edustaja ja terveydenhuollon edustaja. Ja he toimii tiimissä. Ja kun asiakas ottaa yhteyttä, niin lähtee liikkeelle se, joka lähempänä on sitä asiakkaan tilannetta, joka on tarkoituksenmukaisempaa lähteä tai lähdetään parina. Ja sitten heillä on siinä ympäristössä moniammatilliset tiimit, joita he voivat konsultoida. Tai jos on haastava ongelma, niin silloin mennään sinne tietylle alueelle syvemmälle. Ja se, mitä tässä aamupäivällä en ollut täällä, mutta kuulin, että itsemääräämisestä puhuttiin, jolloin silloin tulee myös se, että asiakkaan ihmisen täytyy olla mukana siinä omassa prosessissa. Ja se on erittäin tärkeä. Mä oon itse hoitaja ja sanon, että meille hoitajille kovin haasteellinen juttu, mutta se on erittäin tärkeä. Ja sitten toisaalta se osallistuminen ei riitä, koska osallistumisen kautta tulee myös vastuu itsestä. Se lähtökohta on, että meillä kaikilla on vastuu itsestämme. Tietenkin sitten se kognitio vaikuttaa siihen, että kuinka siihen sitten voi, kuinka se toteutuu. Mutta että tässä on hirvittävän tärkeä se, että se ihminen, se asiakas on mukana. Vasta meillä oli yksi palaveri tämän Helmi-tiimin kanssa, ja he on päässeet melko pitkälle tässä kehittämisprosessissa. Ja jotta me pystytään heidän hyviä käytäntöjä käyttämään hyödyksi myös muilla alueilla ja muissa tiimeissä, niin käytiin sitä keskustelua, että mikä on se keskeinen, miksi te olette edenneet hyvin eteenpäin. Niin he sanoivat, että me lähdetään asiakkaasta. He olivat sen oivaltaneet.
Ja mun mielestä se oli hieno juttu. Mutta tässäkin, jos katsotaan haasteita, en syytä lainsäätäjää, vaan ajattelen sitä, että tämä on kehittämisen kohteena, täytyy olla tämä lainsäädäntö. Ja sitten se tiedon kulku. Se on erittäin tärkeä. Ja sitten tullaan siihen hoitosuunnitelma, palvelusuunnitelma, kuntoutumissuunnitelma. Yhteinen sellainen kokonaisuus. Ja siitä tullaan myös siihen, että kuka on se vastuuhoitaja, kuka on se yhteyshoitaja. Meillä oli vasta kans, kun lähdetään sitä integraatiota miettimään laajemmin, käytiin keskustelua sellaisessa tiimissä, missä oli myös lääkäriä ja hoitajia ja sosiaalityöntekijöitä ja fysioterapeuttinäkökulmaa mukana. Niin siinä tuli sitä, että jos ihmisellä on vaikka toimeentuloon liittyvä haaste, hän on monesti on sosiaalihoitaja mukana siinä prosessissa. Sitten jos hänellä on diabetes ja hänellä on astma ja keuhkien ahtauma, niin kyllä hänellä on monta instanssia, joiden kanssa toimia. Jolloin se on erittäin tärkeä, on, että miten se koordinoiva hoitaja tai yhteyshenkilö saadaan. Ja silloin tullaan siihen, niin kuin Matti puhui vähän näistä kriteereistä, että on valmiit asetelmat, on valmiit paketit. Ja silloin mennään ehkä vähän sivuraiteille, kun meidän pitäisi lähteä siitä asiakkaasta ihmisestä ja sitten vastata hänen tarpeeseen, eikä antaa hänen juosta ympäri eri palveluissa. Ja nyt, koska kunnissa on rahat vähissä, niin me myös vähän niin kuin haaskataan resursseja sillä, että me pannaan ihminen juokseen monelle luukulle, jolloin me voitaisiin niitä resursseja myös muokata uudelleen. Jolloin tulee tämä monialainen osaaminen ja professiot. Tämä, miten me vuorovaikutetaan ammattiosaajina myös keskenään. Miten me konsultoidaan ja niin poispäin. Jolloin me ollaan pyritty tätä tilannetta ratkaisemaan tällä sote-tiimillä ja tiimeillä. No sitten tässä on melko monenlaista asiaa tässä kuvassa, mutta jos te pysyttelette noissa punaisissa kokonaisuuksissa, niin jos meillä on tavoitteena tämä integroitu kokonaisvaltainen palvelutarpeen arviointi, johon liittyy sitten erilaisia osaajia, erilaisia tiimejä ja erilaisia tarpeita. Ja sitten jos katsotaan, tässä on niin kuin näitä poikkiviivoja, jolloin tässä ajatellaan, että tässä vasemmalla puolella, niin tässä on ne asiakkaat, jotka periaatteessa heillä on sellaisia tarpeita, että ne on kertaluontoisia, ne on vähäisiä ja heitä ei pidä imeä sinne systeemiin, vaan heidät pitää pystyä arvioimaan. Se vähäinen tarve tai tilapäinen tarve pitää pystyä tunnistamaan ja sitä kautta tukemaan sitä selviytymistä, omaa hoitoa, itsensä hoitamista. Jolloin meillä pitää olla tunnusluvut, jotka näyttää tai palvelutarvetta mittaavia tunnuslukuja, jotka kuvaa sitä, että miten tuella pärjää edelleen, että ei imeydy sinne systeemiin. Ja sitten kun on se aika tai tarve, että tarvii enemmän, niin silloin meillä pitää myös olla ne tunnusluvut, jotka tunnistaa ne tarpeet. Jolloin tämä on melko haastava kokonaisuus. Ja sitten jos mietitään sitä, että yksinkertaisuudessaan niin olen pysynyt raissa. Ja tässä on jengi, joka on tarkastellut tätä vertailukehittämisen näkökulmasta ja näitä RAI-tietokantoja ja tätä RAI-screener-aineistoa, joka on kerätty kansallisesti tänne THL:ään yhteen. Ja siinä on katsottu kevään Oulu-screener-arvioinnit 2014, ja siihen on yhdistetty kotihoidon laskenta ja HILMO. Ja niin kuin Matin kanssa puhuttiin lounalla, että tämä on väkisten pakotettu yhteen aineisto, jolloin se ei ole semmoinen luonnollinen, ja me emme saa siitä sitä palveluohjauksen määrää tai laatua tai sisältöä,
Joten me emme voi tehdä semmoisia suoria tulkintoja tästä, että on ohjattu näin ja näin, ja sen takia nämä asiakkaat ovat sijoittuneet puolen vuoden päästä johonkin. Me ollaan katsottu ne asiakkaat, joilla on keväällä 2014 ollut screener-arviointi, ja sitten poikkileikkauksena, missä minkälaista palvelua he ovat saaneet syksyllä samana vuonna kotihoidon laskennan tai Hilmon pohjalta. Nämä on niin kuin ne semmoiset reunaehdot, joten tämän aineiston tulkinnassa pitää olla hirvittävän varovainen ja tietää, mistä se tulee. Ja toisaalta en ole sitä kattavasti teille tässä esittämässä, vaan olen nostanut joitakin asioita pohdintaan tähän. Ja sen takia mä toivon, että te kommentoitte omasta näkökulmasta, että miltä tämä näyttää ja miltä teistä tuntuu. Ollaanko me oikealla tiellä vai onko meidän tulkinnat jotakin muuta? No, raistahan saa kotihoidon raista ja screeneristä saa tämän maplen. Ja MAPLE 1-5 niin on 5 luokkaa, josta te näette, että suurin tai 14% tästä porukasta sijoittuu MAPLE 1-luokkaan. Sitten 4% kakkoseen ja sitten MAPLE 3, 16%, 4-36 ja 5-28. Et melko vaativahoitoisia tai resurssivaatia tai suurella palvelutarpeella olevia asiakkaita oli tässä aineistossa. Mutta sitten tässä oli 14% MAPLE 1. No mihin nämä sitten sijoittuivat nämä henkilöt? Tuossa jos katsotaan sitä, että melko iso porukka sijoittui kotihoitoon. Sitten MAPLE 3:sta ylöspäin rupesi melko iso määrä sijoittumaan omaishoidon tukea saavien ryhmään ja myös kotihoitoon. Mutta jos tästä ihan sillä lailla katsoo, että miten nämä asiakkaat sijoittu, meillä on haastavia asiakkaita tai tässä omaishoidon tuen piirissä. Meillä on tosi haastavia asiakkaita. Mutta meillä on myös asiakkaita, jotka eivät ole identtisiä, samanlaisia, samanlaisilla palvelutarpeilla. Joten se on vielä suurempi haaste. Jolloin tämä on yksi semmoinen erittäin keskeinen juttu muistaa. Sitten myös se, että jos katsotaan, täällä on kotihoitoonkin sijoittuvia melko monella erilaisella tarpeella. Mutta se tulevaisuuden kysymys tietenkin on se, että sijoittuuko nämä MAPLE ykköset oikein, ja voisiko heitä tietynlaisella palveluohjauksella niin pystyä tukemaan toisella tapaa kuin kotihoidossa. No, sitten Matti puhui segmenteistä, ja tässä on ihan vain poimintoja. Ja me ollaan tähän kuvaan on poiminut sellaiset teemat MAPLE 15. MAPLE 15 on 15-luokkainen, joka kuvaa vähän tarkemmin sitä palvelutarvetta kuin MAPLE 1-5. Ja tässä jos katsoo, nyt tässä on kotihoito, omaishoidon tuki, ja tässä on toiseksi viimeinen sarake, kotihoito ja omaishoidon tuki. Ja jos katsoo, ottaa tämä, minkä olen pistänyt punaisella, tämä on melko haastava asiakasryhmä, MAPLE 45, fyysisen toimintakyvyn heikentyminen ja keskivaikea kognition alenema. Niin näistä asiakkaista kotihoitoon sijoittuu osa, mutta melko iso osa heistä sijoittuu omaishoidon tuen piiriin, kotihoidon ja omaishoidon tuen piiriin ja ympärivuorokautiseen hoitoon. Tämä on myös yhteiskunnallinen haaste, tämä ryhmä, koska tämä on sellainen ryhmä, joka äkkiä sijoittuu sinne ympärivuorokautiseen hoitoon. Silloin myös se haaste on, miten pystyä tukemaan näiden asiakkaiden selviytymistä siellä kotona. Tässä on pikkasen tarkemmin, mitä se tarkoittaa, toi MAPLE 45. Se on henkilöitä, joilla on heikentynyt ADL, siis heillä on ongelmia liikkumisessa, WC:n käytössä, henkilökohtaisessa hygieniassa tai ruokailussa.
enemmän tai vähemmän. Heillä ei ole käytösoireita. MAPLE CPS on kolme tai enemmän. Tarkoittaa, että on muistamiseen, lähimuistamiseen liittyviä ongelmia, on jo päätöksentekokykyyn liittyviä ongelmia, ymmärtämiseen liittyviä ongelmia, mutta he eivät ole kaatuneet. Joten tällä ryhmällä ei ole käytöshäiriöitä, eivätkä he ole kaatuneet, mutta heillä on fyysisen ja kognition ongelmia, melko haastaviakin sellaisia. Ja miten heitä sitten ohjataan? Jos ajatellaan asiakasta, joka tulee palveluohjaukseen, ja tämmöisen tuloksen MAPLEsta löytyy, niin kyllähän tässä kovin tärkeää on se, että mikä se on se terveydentila, mikä on tulevaisuus, mikä on prognoosi, mikä on lääkitys ja niin poispäin. Tässä on tietty kasetti, mitä olisi hirvittävän tärkeä selvittää. Ja vielä miettiä sitä, että onko asiakas saavuttanut parhaan mahdollisen suoriutumiskyvyn. Miten se kotona selviytyminen on mahdollista? Onko tässä vielä apua harjoitteluohjelmasta? Mutta se, mikä on erittäin keskeistä, on tämä omaishoitaja. Miten omaishoitaja jaksaa? Ymmärtääkö hän asiakkaan tilanteen? Ymmärtääkö hän ne syyt, miksi asiakas toimii ja käyttäytyy niin kuin tekee? Ja niin poispäin. No sitten siellä on kotihoito myös, jolloin miten integroidaan kotihoito, omaishoito ja tämä kokonaisuus. Tämä on erittäin keskeinen. Ja sitten se, että tunnistetaan myös, että tästä ryhmästä näyttää siltä, että melko moni ohjautuu ympärivuorokautiseen hoitoon. Voidaanko ennaltaehkäistä tätä? Jolloin yhteenvetona. Tässä nyt on pantu punaiseen ruutuun asiakassegmentit. Ehkä ei aivan tämmöisenä, mutta tämä on tällainen ajatus, voisiko MAPLE 15 toimia asiakassegmenttinä. Ja mitä hyötyä siitä sitten olisi? No, kun mietitään tunnuslukuja, mietitään kriteereitä ja tämän tyyppisiä asioita, niin yksi tunnusluku voi olla ihan eri merkitys palveluohjaajalle sillä käytännössä kuin esimerkiksi johtajalle organisaatiossa tai maakuntatasolla. Ja saatikka sitten kansalliselle tasolle, kun mietitään, vertaillaan hyviä käytäntöjä. Joten jos ajatellaan tätä MAPLE 15, niin siinä palvelutarpeen arvioinnissa pystyy näkemään, että tietty MAPLE-ryhmä näyttää ennustavan tietynlaista hoidon tarvetta myös ehkä puolen vuoden päästä. Ja sitten MAPLE 15 tuo enemmän esille näitä riskitekijöitä kuin MAPLE 1-5, joka on yleisemmällä tasolla. Sitten jos ajatellaan johtajille, mikä hyöty mulla on MAPLE 15 tarkastelu omassa organisaatiossa? No kyllä mulle on se hyöty, että jos mä esimerkiksi nämä, mitkä mulla oli tässä esimerkkinä, nämä MAPLE 45, niin mä katson, että kuinka paljon meillä heitä on, mihin he ovat ohjautuneet, ja esimerkiksi omaishoidon tuen osalta, miten heitä tuetaan, seurataan ja niin poispäin. Jolloin tässä niin kuin ainakin johtajalle pystyy katsomaan, että onko ne interventiot tarkoituksenmukaisia, mitä meillä siellä on. Ja sitten kansalliselle tasolle hyvät käytännöt osalta myös voi seurata vaikuttavuutta. Joten lopuksi. Silti on ajateltu näin, että Oulu Screener, joka on kotihoidon lyhennetty versio, tuottaa samat tunnusluvut kuin asiakkaan toimintakyvystä ja MAPLEsta kuin kotihoidon versio. Se on lyhyempi, jolloin se on ehkä mukavampi käyttää. Se tuottaa silti ihan hyvää tietoa. Mutta sitten se, että nyt nämä RAI-järjestelmät on erillisiä, joten olisi tosi tärkeää, että nämä järjestelmät olisivat todella integroituneita, jolloin se ehkä jatkojalostukseen, että tämä RAI-screen tai Oulu Screener voisi olla osa kotihoidon arviointia, mutta ei kokonaan. Mutta sitä me emme ole vielä ratkaisseet. Me ollaan kirjoittamassa tätä raporttia,
jolloin sinne varmasti tulee kannanotto tämän ympäri. Mutta en sano vielä tänään, että kuinka. No, ajattelin, mulla on loma-asunto tuolla Kalajoella ja oli niin nätti kuva, että mun on pakko ottaa se teille. Nyt on kevät tulossa ja jos ajatellaan sitä, että kuntoutuminen on lähellä mun sydäntä, että taistella pitää ja ylämäkiä pitää mennä, niin tässä kun me ollaan mun miehen kanssa päästy tänne huipulle ja katsotaan sinne merelle, niin tosi hyvältä tuntuu. Näin se on hirveän tärkeää myös meille jokaiselle, joka palveluista vastaamme, että tulisi asiakkaillekin sama tuntu, että hyvältä tuntuu, saatiin ne tarpeet tyydytettyä, mitkä meillä oli ja saatiin tarkoituksenmukainen hoito kustannustehokkaasti. Kiitos. Kiitos, Pia.